No nyt kun meillä on hyvä alkulämpö takana noiden striikkien suhteen, niin kokeillaan ihan perus niin kuin maailmaa. Niin katsotaan mitä tästä nyt tulee sitten. Jasso. Aha, onpa muuten... Siis ei pysty liikkua eikä mitään. Me ollaan jossain junassa. Mä en nyt tiedä, onko tää Japania. Vai mitä? Etelä-Koreaa. Mä en oletta, Japani mulle tuli ekana mieleen. Mä en tiedä aasiankielistä mitään. Mä en opiskele kieliä, mutta Japani mulle ekana tuli mieleen. Niin mä nyt sen otan sitten täältä näin. Sanoiko tää mitään? Pystyykö se jotenkin niinku Tokio? Hei! Tässä on kuva. Siinä on vettä. Tää on kuulkaa Tokion lähijuna. Minä tiedän. Noniin, jaa, kokeillaan. Oho, ei ollut Tokion lähijuna, mutta oli Japanissa silti. Joo. Sitten. Onko tuolla elämää? Siellä joku pensasi. Ei kun näissä ei pysty liikkuu. Voi, siis mitä vittua? Otinko mä kassitukset, ettei saa liikkua vai? Sanopas tästä sitten. Sinistä. Missä on sinistä rekisterikilvessä? Australia, Uusi-Seelanti, koska tää ei oo jenkit, ei oo. Näkeekö tosta auringosta jotain? Aurinko on taivaalla. En usko sinuun. Oi hitsi. Uusi-Seelanti, Australia. Mä en lähde jolottaa ja laitan vaikka tohon tielle. Tää on ihan päin persettä. Oi vitsi. No siellä me oltiin sitten, niin joo. Me oltiin viimeksi tuolla Springfield, jossain täällä. Nyt oltiinkin täällä. Voi vitsi. No. Tyhmäksän tässä itsensä tuntee, mutta ei voi mitään. Hei, tää auto, tää juttu. Mä oon nähnyt YouTube-videoita, kun ne pelaa, ja ne sanoo, että tää on niinku semmonen meta. Mutta mä en muista, että missä tommonen on. Siinä on Donkey. Onko tää nyt sitten... Missä tommonen kanassa? Eikö se kana? Jolo. Ei, mitä helvettiä? Miten pääsen pois tästä? Mitä vittua, hei. Komento takas. No niin, nyt ollaan takaisin tässä pelissä. Euroopan unioni. Näkyy sinistä. Otinko mä jonkun asetukset, ettei voi liikkua? Onko tää oikeastaan näin vaikeaa, ettei mukaan saa liikkua? Renault ja Suzuki ei paljasta mitään. No, oi vitsi. Täällä on paljon Renaultia, joten mä sanon, että tää on Ranska. Tää voi olla Ranska, Espanja, Italia. No Ranska, mulle tuli ekana muutikin. Me ollaan kuullut... Mitä me ollaan? Dion, se on Dioni. Ei vittu, se olisi ollut Pariisissa. Mä meinasin klikata sinne. No joo. Aine voi voittaa. Nyt on taas niin jenkkinen, tulee mieleen GT ja tämmöisistä liikenneympyrän jutuista. Miksi näitä kutsutaankaan. Mut sit taas, onko tää Australia? Koska täällä on aika lämpimän näköistä. Kyllä tää jenkit on pakko oltava. Viimeksi mä en ottanut sinne jenkkei. Ja se meni päin hemmettiä. Hei, onko toi vitsin kilpikonna? Mikä sen nimi on? Siitä tehtiin niitä kaikkia meemejäkin. Mikä tää kilpikonna on? Lastenohjelma. Mäkin on pienenä kattonut sitä. Mut joo. Keltaiset. Kai näinkin paljastais jotain. Nämä vesipostit. Jenkit mulla tuli ekana mieleen. Vähän tämmönen lämpöinen, niin me ollaan varmaan jossain Floridan seutuvilla, vai onko Kalifornia? Mä en nyt sano Florida, me ollaan Orlandossa. Ei vitsi.
Vitsi, no me oltiin siellä Kaliforniassa, San Diego. Oi hemmetti. Miksi mä olen huono tässä? Ihan sama. Jees hei. Mä oon joskus saanut näkee näinkin iso scoren. Voi hemmettiläinen. Tää oli nolo. Tää oli tosi nolo. Ei mennyt hyvin. No, elämä on life. Kokeillaan vielä kerran. No niin. Mitäs meillä sitten on? Taksi plus taksi. Tää on taas tämmönen. Tää on kyllä taas vähän karumman näköistä. On muuten silti jotenkin niinku... Onko tää prassi? Dogemoke. Doge. Tulee mieleen Etelä-Amerikka, mutta ollaanko sitten niinku Brasiliassa, Argentiina, Chile, Peru, mikä sitten onkaan. Mä en tiedä yhtään. Semmonen mut tuli ekana mieleen, voidaan olla ihan jossain muuallakin, mutta tää taksi on nyt meidän niinku ainut semmonen. Onko toi Nissanin logo vai Opeli, mikä tässä on? Toi Nissanin kai. Onko tää Brasilia? Mulle tulee tästä mieleen vitsin Call of Dutyn, mikä se on? Onko se MV2 vai missä pelissä on se mappi? Tietää mitä mä tarkoitan. Hemmetti. Mä nyt otan Peruun. Mä laitan johonkin limaseudulle. Kattoo! Oli Peru, mutta olikin tuolla päin. Eikö mä oon luoduksessa tässä aika lähellä? No joo. Oikea maa kuitenkin, ei voi muuta kuin olla tyytyväinen. Kun mitään tietoa ei ole. Ja puhdas veikkaus oli niin sanotusti intuitiolla. Jahas, sitten ollaan taas jossakin päin maailmaa. Mutta missä? Who should be checked? Oho, syöpämainos. Suolistosyöpä kaiketi. Englantia puhuvat Marcos, Kalle, Emergency. Mitä tämmönen rekisterikilpi on? Tää onkin tosi jännän näköinen paikka. Onko taas saakeli Filippiinit? Vittu jostain Filippiinit. Mä lopetan tän videon tähän. Nyt mennään. Mitä vittua näytät siinä? Tää on nyt se Filippiinit taas. 7-Eleven. Täällä on amerikkalaisia juttujakin kaikkeen. Jahas, mitäs muuten tässä on? Philcare, Philippines. Pakko oltava. Tää on se. Ja eikö tossakin lukenut? Phil Health. Tai joku, mikä on. Mitä tässä on luki? Marcos. Katos ne. Filippiinis. Malolos. Kalle tai Marko. Kattokaa jos näette Kallon tai Kallo. Vittu mä se puukku. Marko tai Kalle. Se varmaan lukee tässä jossain, mutta mä en näe. En mä tiedä. Me ollaan jossain täällä. Laita ihan tähän keskustaan, niin eikä siitä löydettäisi. No niin, siellä se oli. Mutta ei lue Marko tai Kalle. Tai mä en ainakaan vieläkään näe. Yes, tää oli jo hyvä. Et voittanut tällä kertaa meitä, Filippiinit. No niin. Sitten ollaan taas jossakin päin Yhdysvaltoja oletettavasti. Ei oo Kanada. Onko Uusi-Seelanti ja Australia? Se on aina joku niistä. Aina joku niistä 4. Uusi-Seelanti, Australia, Yhdysvallat, Kanada. Jenkit mulla tuli ekana mieleen, koska tää näyttää vähän liian lämpimältä tietyllä tapaa. Kanadaksi. Sitten täällä on taas näitä vuoria. Mä en tiedä onko Jenkeissä näin paljon tämmöisiä sähköjohtoviritelmiä taaskaan. Mä en heitä jenkkejä jonnekin, heitä jonnekin tän pohjoiseen. Koska täällä on kuitenkin niinku, täällä on joku kuusipuu, havupuu. Mut eikä täällä ole palmupuu, tuollakin joku mänty vai kuusi mikäli onkaan. Ja sitten täällä on tästä vuoristoa.
Niin olisiko tää... Mulla on sukua täällä Seattlen alueella. Mutta onko siellä näin lämpimän näköistä? Tää on kuitenkin vähän lämpöisen näköinen. Täällä on tää vuori, tää hämää mua. Michigan. Maine on niinku, se elitti niinku Suomen näköistä seutua. Jos laitetaan Pennsylvania, katsotaan mitä tulee. Vau, en tiedä, no. Apu, vittu, taas! Voi helvetti. Hei! Hei, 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 hei! Hei, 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 hei. Nyt on, kuulkaa, hyvin niinku suomalaisen näköistä. 761. Hyvin suomalainen roskis. Mutta uhka tässä on se, että tää voi myös olla Ruotsi. Tää on kyllä Suomi. Pakko olla Suomi. Tie näyttää niin suomalaiselta. Täällä on joku mopo jonne vetänyt jarrukin pohjaa. Ja tää kameran laatukin on vähän tämmönen huonompi. Sitten taas noin iso toi. Onko tää niin kuin, että tässä puhutaan ruotsia ja suomea, sen takia se on iso. Täällä on puita. Täällä on peltoa, niin kuin kaikkialla muuallakin Suomessa. Onko tää Pohjanmaata vai... Mut me ollaan jossain Suomessa. Nyt on kyllä vaikee. Tää voi olla ihan missä vaan, kun ei oo niinku... Onko tässä peura? Mitä vittua, mikä toi on? En tiedä. Mut tää niinku hämää mua eniten, kun tää näin iso. Niin onko siinä niinku Suomi ja Ruotsi? Niinku, että tää on semmoista seutua. Mä lähetän Pohjanmaalle. Jolo. Jonnekin tänne näin niinku Kurikaseudulle tai jonnekin. Ei ne kyllä siellä puhu ruottia. Ei. Mutta sitten taas lähemmäs Vaasaa. Voi helvettiläinen. Mä tiedän, että ne ei puhu Teuvassa. No sinne vaan. Jaa, ei se ollutkaan mikään ruotti. Me oltiin näin läheltä Tamperetta. Niinku Nokia. Joo. Hei, shoutout kaikille, jotka on Meskan kulmalta kotoisin tai Häijältä tai näiltä seutuvilta. Mut hei, vittu! Yes. Duracell patteri ja jenkkilippu. Noniin. Tulee vähemmän niinku kuin Dallas, Texas-alue. Voin olla kyllä taas ihan väärässä, mutta sitten taas täytitte taas vähän pohjoisempaa. Mutta on servolettia, lava-autoa, niin kuin hyvin niin kuin semmoista jenkkimaisemaa. Ekana tuli Dallas mieleen, niin mä nyt heitän sen niin kuin tänne sitten. Onko se ostiva Dallas? Laita Dallasi. Me oltiin Kolumbuksella, hetkinen. Mä en tiedä kuuleeko te ton, kun mun naapuri täyttää käyttää tätä vitu porakonetta. Mut mun naapuri rupes porakoneella poramaan seinään, mut ei! 15. Voi vittu, täällä oikeesti joku pora seinään. Saatana, no mun täytyy lopettaa. Kuulostaa varmaan ihan kamalalta. Mä en tiedä kuuluuko toi yhtään, mut... Joo, eikä sitä ole meidän aika lopettaa.